Muinaista tuli yössä Turussa vuonna 2011 Aurajoen yllä. Nähdään varmasti suomalaista huippuilma-akrobatian osaamista tai Turutta. Eri elementit kohtaa, eli ilma, tuli, maa, vesi. Vesi ja maa ja ilma, ne on kaikki olemassa siellä jo valmiina. Sitten ilmaa korostetaan vielä sillä, että siellä ilmassa tehdään asioita. Ja tuli sinne tuodaan. Ja vesi virtaa koko ajan siellä meidän esiintyjien alla. Ja Aurajoki on turkulaisille aika tärkeä juttu. Ja se on myös keskellä koko kaupunkia, niin se kiehtoo meitä, että sen ympärille on hienoa tehdä jotain. Ja myös se lisää sitä niin kuin, myös vaaran elementtiä meille. Ihan on spektaakkelista kysymys. Ei mitään pientä piperrystä, vaan iso juttu.